joka hini karjalainen tietää, mikä on metsä. Karjalaiset ollaan metsä kansua. Metsä antaa meille elämän. Se antaa työtä tai ruokua, tulta tai lämmintä, rakennusmateriaalia tai kotia, tervehyttä tai voimia. Karjalaisilla metsä antaa niisi semmoista tavaroa, mitä tänä päivänä harva ihminen mahtaa suaha. Pertti Koivisto eli Reki Pertti on suomalainen yrittäjä. Hienellä on Kuhmossa tai ruotau turismin alalla. Reki Pertti tutkii vanhoja suomalaisia tai karjalaisia elinkeinoja tai tapoja, ja siitä näyttää niitä turisteilla. Vuotena 1995 Reki Pertti opastui Suomaan mustua kultua. Mussaksi kullaksi hien nimittäy tervoa. Meillä on pojat haudassa tosi hyvät puut, mutta että se heruisi mahdollisimman hyvälaatusta tervaa ja paljon tervaa, niin Santtu, kaadappa tuonne haudan silmään kylän parhaan lehmän maito. Tämä kylän paras lehmä on tuota 10-tonnari Valio ja tuota isä Sonni on Ingman. No jotta saatas Petteri rauhassa tässä touhuilla, niin otappa kirves ja nappaa se tuonne metsään, niin että karkotamme kaikki pahat henget ja petoeläimet tästä ympäristöstä. Hyvä. No niin, lähdetään ukin kanssa menemään. Tervahautaan pitää sytyttää aina tuulen alapuolelta, mutta nyt me taidamme aloitella tästä. Näin mene tuonne. Kiitos. No niin, ja tästä tulepa tähän ihan vielä. Tuu Santtu tästä alas. Petteri lähtee menee hitaasti, niin että sinne pikkuhiljaa lähtee. Tervan polttohan alkaa periaatteessa raaka-aineen hankkimisella, eli joko nostetaan tervaskantoja, kerätään metsästä tervaspuita tai tehdään niin sanottu kolometsä. Ja tämä tervaspuitten valmistus vie paljon aikaa, koska puut pitää olla kuivia. Ne pitää pilkkoa hyvin, puhdistaa hyvin ja sitten maahan kaivetaan kuoppa, jonka keskellä on haudan silmä, ja sieltä haudan silmästä johtaa putki haudan halssiin, ja sitä putkea pitkin sitten aikanaan terva valutetaan tynnyreihin tai astiaan. Ja terva lähtee irtoamaan tuolta säröspuista, me sanotaan säröspuiksi niitä tervaspuita, niin se lähtee irtoamaan puusta, kun lämpötila siinä puussa nousee yli 300 asteen, niin terva lähtee juoksemaan sinne haudan silmään ja siellä se kypsyy ja sitten lasketaan ulos. Tämä on semmoinen pikku tervahauta, me kututaan näin pientä tervahautaa poikaseksi. Parhaimmillaan minä olen saanut tämmöisestä poikasesta 15 litraa. Mitä pienempi tervahauta,
sitä huonompi hyötysuhde. Mitä isompi tervahauta, sitä parempi hyötysuhde on saada tervaa. Periaatteessa yhdestä kuutiometristä hyviä tervaspuita, näitä säröksiä, niin voi saada 30-60 jopa 60 litraa tervaa. Se on minusta hieno kulttuuriperinne. Siihen liittyy monta tarinaa. Ja kun tuolla maastossa esimerkiksi turistien kanssa talvella ja kesällä liikkuu, niin täällä Kuhmon alueella joka paikassa tapaa ja löytää vanhoja tervahaudan pohjia. Ja siitä aina tarina löytyy, mitä prosessina tämähän on ihan mielenkiintoinen. Vienassa karjalaiset tervoa poltetti omaksi tarpeeksi tai myytäväksi. Vanhalta rahvahalta on kerätty äijän tarinoja ja arvoituksia tervan poltosta. Isä poltti ilveksen, loi luut rauniolla, veren vuovatti kotih. Juurikka joven takana sata sarvi kankahalla, puun voje venosen rasva. Molemmissa arvoituksissa vastauksena on tervan ajo. 200 vuotta sitten tätä Kainuun aluetta ja erityisesti Kuhmoa, tätä meidän kotikaupunkia, niin Kuhmo oli maailman suurin tervantuottaja. Ja tuohon aikaan 1900-luvun alussa, 1800-luvun puolessa välissä, jolloin oli pahat nälkävuodet täällä Kainuussa, niin tervanpoltto oli ainoa keino saada rahaa. Kaikki muuhan oli luontaiselinkeinoa, eli se elanto otettiin metsästä ja pellosta, marjat, sienet, karja. Ja kaikki terva soutamalla vietiin tuosta vesireittiä Ouluun, Oulun satamaan ja sieltä edelleen laivoilla Englantiin. Ja 1800-luvulla voi sanoa, että Englannin sotalaivaston puiset sotalaivat oli maalattu kuhmolaisella tervalla. Ennen tervan pääasiallinen käyttö oli tietenkin veneiden tervaaminen ja erilaisten tarvekalujen, työkalujen tervaaminen, suksien, rekien, ahkioiden tervaaminen. Mutta tervaa on myöskin käytetty alusta alkaen tämmöisenä lääkeaineena. Hevosten ja koirien ja lehmien loukkaantuneita jalkoja ja kavioita, sorkkia on hoidettu aina tervalla. Tervasta myöskin pikiöljy, kun erotetaan, niin se on hyvä hyttysöljy. Tervan käyttö tänä päivänä se on laajentunut sillä tavalla, että edelleenkin tervaa käytetään veneiden tervaamiseen, hirsirakennusten tervaamiseen. No sitten tervasta on kehitetty erikoisia tuotteita. On hevosen kaviotervaa, on löylytervaa, on tervamaalia. On tervasuklaata, tervajäätelöä, tervasinappia, tervasiirappia ja pienen napsun voi ottaa on tervalikööriä. Kaikkea löytyy. Tämä on hyvä terva. Ihottumaan ja se jää psoriaksiseen ja ihan kaikkeen. Ja jos hyttysen puremaa tai palovammaa tai semmoista. Niin kuin iho joskus voi pallaa esimerkiksi naiset, kun käsittelevät kuumaa tai hellalla on kuumaa joku tullut semmoinen. Niin siihen niin tosi hyvä tervasalma, joka on tehtynä valkoiseen tuohon vaseliiniin ja siihen sitten niin kuin työllistetty tämä terva käsiteltynä sellaiseksi, että se voipi niin kuin olla hyväksi iholle. Sitten on tämmöinen kuin löylyterva.
että saunaan löylyvetteen ja siitä vain sitten kiukaalle ja niin on hyvät tervantuoksut koko saunassa sitten. Tosi ihana, mutta tältään sitten ei saa laittaa, että siitä se on pahaksi. Mutta tosi hyvä löylyterva. Meillä kotona on hevosia ja tätä käytetään tänä päivänä on käytettynä, kun on tämmöinen paljon itikoita. Niin tätä käytetään meille ihan joka päivä. Ja joskus käytetään, kun hevosia pestään, kun meillä on kilpahevosia, niin niitä pestään päivittäin aina. Niin sitten aina tätä laitetaan, kun ulos viian tarhaan. Ja se tähän ennen kaikkea, kun ne tästä rinnasta syövät hevosia. Tämä on hyvä siihen. Ja sittenhän on vielä tämmöinen kavioterva, toinen hyvä hevosille. Että joskus hevosilla on jossain kavion pohjassa joku semmoinen kippeä paikka, niin tämä on siihen hyvä kanssa. Vuonna 2000 me poltettiin täällä Kuhmossa maailman suurin tervahauta. Sen halkasia oli melkein 25 metriä. Siinä oli 1100 kuutiometriä tervaspuita. Ja me saatiin siitä 37 000 litraa hyvää tervaa. Ja se poltto kesti 3 viikkoa. Mutta tuommoinen normaali pienemmän tervahaudan poltto kestää keskimäärin viikon. Nyt minä avaan tätä tervahaudan palletta ja annan tälle palamiselle tällä tavalla vähän vauhtia. Kohta näet, kun siihen tuli tarttuu tuonne. Minä olen polttanut tätä pikkusta tervahautaa vajaan vuorokauden ja olen katsonut, että terva on valmista, se on kypsää. Sen lämpötila on noin 60 astetta ja on tärkeää, että tervaa ei lasketa liian aikaisin tuolta haudasta. Se on silloin liian paksua ja menee kovaksi eikä sitä voi käyttää. Ja nyt me lasketaan tästä pikkusen tätä ensimmäistä. Minä avaan tämän kynäputken tapin varovasti. Sieltä isosta tervahaudassa tulee terva kovalla paineella ja nyt se lähtee sieltä pikkuhiljaa. Siinä tulee tervan kusta ensiksi ja sitten alkaa valumaan kunnon tervaa. Minä voin sormella kokeilla. Joo, hyvä on lämpötila ja hyvä on väri tervassa. Tämä on oikein hyvä terva. Sopivan kuumaa ja ei ole kuitenkaan liian kuumaa. Reki Pertti syntyi tai elää Suomessa, no hän juurilta on Karjalasta. Reki Pertti on Repolan karjalaisia. Hänen tuotto syntyi Roukolan suoren piässä. Hän kävi Suomen laukun kantajana vuoteen 1920 suotin. Suomessa elyäessä Pertti Koivisto muistaa omia juuria tai tietää oman kansan vanhoja elinkeinoja.